webinaariin osallistujille. Mä olen Juha Siira, psykologi, ja istun tällä hetkellä täällä Espoon Heltin psykoterapiakeskuksen vastaanottohuoneessa. Siis työskentelen tällä hetkellä kahdessa eri työpaikassa täällä Heltissä kahtena päivänä ja sitten kahtena päivänä viikossa Helsingin terveystalossa. Ja olen tosi iloinen, että voin nyt puhua teille tämmöisestä aiheesta kuin kivun moninaisuus, kivun ja mielen yhteys. Itse asiassa tämä on mielenkiintoista. Tämä on nyt viikon sisällä toinen kipuun liittyvä luento. Viikko sitten perjantaina mä olin kivun tutkimusyhdistyksen luentopäivillä Tampereella, jossa oli sitten kivun asiantuntijoita, jossa puhuin vähän toisenlaisesta aiheesta, mutta mielenkiintoista, että sattui nyt samalle viikolle nämä molemmat kipuluennot. Mutta tosiaan tämä mun aihe liittyy osittain meidän kirjaan, Kehon viisaat viestit. Ei varsinaisesti ihan suoraan siihen kirjaan, mutta osa niistä tähän kipuun liittyvistä luennon materiaalista liittyy siihen kirjaan. Mä oon yrittänyt pitää tämän nyt aika yksinkertaisena, että en puhu nyt kauhean monimutkaisista asioista, vaan ihan tällaisista perusasioista, että mitä kipu ja mieli oikeastaan yhdessä tarkoittaa. Historia on sellainen, että mä oon toiminut Pohjois-Karjalan keskussairaalan kipupoliklinikalla 10 vuotta kipupsykologina ja oon myös erikoistunut psykologisen kivun hoitoon, että oon myös siis kipupsykologi. Kipu mun työssä on tällä hetkellä tietenkin paljon pienempi, koska mä teen pääsääntöisesti vain psykoterapiaa, lyhyttä psykoterapiaa ja sitten pitkää psykoterapiaa. Mutta lähdetään nyt liikkeelle, niin sä voit vaihtaa sen ensimmäisen dian siihen. Okei, mulla on vähän, mä en näe oikein tätä. Mitä mä saan tämän pois tän? Okei, mä en ehkä näe ihan kokonaan tätä. No, mutta kuitenkin joka tapauksessa niin kivun moninaisuuden ajatus on ehkä hyvä lähteä niin kuin liikkeelle siitä, että kipu on aina niin kuin yksilöllistä. Ei ole samanlaista ihmistä eikä samanlaista kivun kokemusta. Me saatetaan helposti ajatella, että jos meillä on esimerkiksi alaselän kipua johtuen vaikka ahtaumista tai jonkunlaisesta muusta rakenteellisesta rankaan liittyvästä tekijästä, että kaikkien ihmisten kipu koetaan aina samalla tavalla. Sen takia on hyvä niin kuin muistaa, että jokaisen ihmisen kipu on kuitenkin aina se oma henkilökohtainen kipu. Ja jokainen ihminen kokee sen oman kipunsa aina yksilöllisesti. Toki on tärkeää jakaa vertaisryhmissä kipukokemuksia, koska se jakaminen itsessään voi auttaa niitä ihmisiä ymmärtämään, että okei, tuolla toisella on aika samantyyppinen kuin tämä mun kipu. Sitten se on tärkeää, että kaikki ei tietenkään hyödy samoista hoitokeinoista. Että sama lääkitys ei aina auta samalla tavalla ihmisiin. Me ollaan silleen erilaisia. Sen takia on tärkeää miettiä, että mikä auttaa ketäkin. Se hyötynäkökulma tarkoittaa sitä, että mistä voi olla kenellekin hyötyä, niin se vaihtelee. Se kivun kokemus on niin kuin tärkeä aina oppia jotenkin ymmärtämään, että mitä se kokemuksellisesti kellekin tarkoittaa. Joillekin se tarkoittaa tätä asiaa ja joillekin se tarkoittaa jotain ihan muuta. Ja kipukokemus on tietenkin myös niin kuin aivoihin liittyvää. Pitää muistaa, että aivot on niin kuin keskeinen yksikkö kivun säätelyssä ja kipuun vaikuttavassa mekanismissa. Aivot on kuitenkin se, mistä kaikki lähtee liikkeelle. Ja se, kuinka se kipu koetaan, riippuu tietenkin meidän jokaisen henkilön omasta taustasta, omasta historiasta, omasta persoonasta ja myös tietenkin siitä kipuhistoriasta, minkälaista meidän kipuhistoria yleensäkin on. Mutta myös meidän ympärillä olevista ihmisistä, meidän tuesta, sosiaalisesta verkosta ja tietenkin siitä, minkälainen meidän sen hetkinen elämäntilanne on. Mun henkilökohtainen kokemus on se, että jos ihmisen elämäntilanne on muutenkin stressaavaa, että meillä on kuormitusta siinä elämässä muutenkin, niin se auttamattomasti vaikuttaa siihen, miten me se meidän oma kipu koetaan ja minkälaista se kipu itsessään on. Sekin on aina hyvä muistaa.
Stressi itsessään nimenomaan on merkittävä tekijä sille, miten se kipu meissä vaikuttaa. Ja itse asiassa on sanottu, että pitkittynyt kipu on aika suorassa yhteydessä myös siihen meidän stressitilaan. Ja on hyvä muistaa, että kaikkia kivun pitkittymiseen liittyviä mekanismejakaan ei tiedetä. Että me ei tiedetä kivusta vielä kaikkea. Ja monesti kun ihmiset menee vastaanotolle ja tutkitaan ja mietitään sitä kipua ja sen kipuun liittyvää mekanismeja, niin osa meidän kivusta jää selittämättömäksi. Me ei aina tiedetä, että miten se kipu nyt näin tuntuu tai miltä se just nyt tuntuu. Sitten voit kääntää seuraavan dian. Kipu on tietenkään, harva ihmisistä ajattelee näin, että onpas kivaan tuntusta kipua. Meillä on tietenkin myös sellaista kipua, joka me koetaan niin kuin miellyttävänä. Jos me vaikka fyysisesti rasitetaan itseämme, niin me usein koetaan se, että no nyt tämä on tuntunut niin kuin joltakin. Mutta silloin meillä on se ymmärrys sille, että rasitus ja se kipu liittyy toisiinsa. Ja me tiedetään, että nyt mä oon tehnyt jotain sellaisia asioita, jotka vaikuttaa niin, että me koetaan se kipuna. Mutta pääsääntöisesti, jos puhutaan pitkittyneestä kivusta, kroonisesta tai jopa akuutisesta kivusta, niin tietenkin se kipu on epämiellyttävä tuntemus. Ja se tuntemus on itsessään jo tunne, mutta kipuun liittyy monenlaisia tunteita, jotka me koetaan kehollisesti. Et se keho on se paikka, johon se kipu ikään kuin asettuu. Että yksi kysymys on kuitenkin se, kuinka me voitaisiin tehdä siitä epämukavasta mukavaa tai ainakin siedettävää. Jos ajatellaan, että me ei voida sitä kipua kuitenkaan poistaa, voidaanko ajatella, että se jollakin tavalla tulisi siedettäväksi. Itse asiassa emotionaalinen epämukavuuskin koetaan fyysisinä tuntemuksina. Tästä on sellaisia konkreettisia esimerkkejä, esimerkiksi se, että jos me yritetään muuttaa meidän arkisia rutiineja, kaikilla meillä ihmisillä on tietynlainen arkinen rytmi ja rutiini. Ja jos me yritetään muuttaa sitä rutiinia ikään kuin toimimalla toisella tavalla, niin se saatetaan kokea myös tällaisena emotionaalisena epämukavuutena, johon siis liittyy erilaisia kiputuntemuksia. Mutta se kipu on taas hyvin erityyppistä kipua kuin se, jos puhutaan vaikka hermosärkykivusta. Mutta kipua yleisesti ajatellaan, että se on aina niin kuin johonkin reaktio. Se tavallaan herättää tai virittää meidät huomaamaan, että mitä milloinkin on meneillään. Itse asiassa viime perjantaina, kun mä olin siellä kivun tutkimusyhdistyksen luentopäivillä, niin kun mä olen myös hypnoterapeutti, niin hypnoositila on hyvin samankaltainen kuin esimerkiksi pitkittynyt kiputila. Et itse asiassa siinä on täsmälleen samanlaiset mekanismit. Kivun pääasiallinen tehtävä on kuitenkin kiinnittää meidän niin kuin huomio. Samalla tavalla kuin jos ihminen, joka haluaa hypnoosista hyötyä tai haluaa kokeilla hypnoosin vaikutusta, niin voidaan lähteä liikkeelle siinä, että tietoisesti kiinnitetään sen ihmisen huomio johonkin, vaikka hengitykseen tai seinällä olevaan johonkin pisteeseen. Ja ihan samalla tavalla, kun kipu kaventaa meidän huomiota, niin myös hypnoosissa se meidän huomio kaventuu tietoisesti. Ja siihen liittyy erilaisia fysiologisia, kehollisia aistumuksia tai tuntemuksia, niin kuin itsessään kipuunkin liittyy. Mutta sitten voit kääntää seuraavan. No tässä on tämmöinen niin kuin kivun reikäleipämalli, jossa ajatellaan, että kipu on kuitenkin biopsykososiaalinen kokonaisuus. Siinä on erilaisia niin kuin psykologisia mekanismeja, johon liittyy muun muassa tunteet, ajattelu, toiminta. Siihen liittyy erilaisia biologisia mekanismeja, jotka on niin kuin fysiologisia pitkälti. Ja sitten siihen liittyy tietysti sosiaalisia mekanismeja. Niin kuin sanon, että se, miten ihminen kivun kokee, voi liittyä myös siihen sosiaaliseen elämäntilanteeseen, jossa se kipu koetaan. Sen takia, jos esimerkiksi ihminen on
vaikka kokee yksinäisyyden tunnetta, joka tietysti on myös psyykkinen, mutta se on myös sosiaalinen. Voi olla, että se kipu itsessään tunnetaan eri tavalla kuin se, että jos se ihminen on mukana vaikka jossain semmoisessa sosiaalisessa toiminnassa. Tämmöinen Suomen kipu on aika hyvä esimerkki siitä, että jos me voidaan jakaa sitä meidän kokemusta, niin me myös koetaan, että me ei olla yksin sen kivun kanssa. Se, että ihminen on niin kuin yksin kokemassa asioita, on aina erilainen kokemus kuin se, että jos se jaetaan yhdessä toisten kanssa. Voit kääntää seuraavan dian. No tässä nämä seuraavat diat liittyy tähän meidän Kehon viisaat viestit -kirjaan. Mä oon ottanut nämä ihan sen takia, että se auttaa jotenkin niin kuin hahmottamaan, että mitä se kipu niin kuin tarkoittaa kokonaisuutena ja mitä erilaisia asioita kipuun niin kuin sisällöllisesti ja kokemuksellisesti liittyy. Mä kuvaan tässä nyt ihan muutamalla dialla vaan tätä meidän kirjan rakennetta, koska tässä kirjan rakenteessa kuvataan aika hyvin se kipu sellaisena kehollisena ja tämmöisenä niin kuin mielen ja kehon yhteytenä. Tämä meidän kirjan ajatusmalli on niin kuin se, että se on rakennettu niin, että se on tavallaan kirja, jossa vaiheitaan edetään tässä kehon viestien kuuntelemisessa. Täytyy muistaa, että tämä kehon viisaat viestit tarkoittaa tässä sitä, että meillä on tavallaan niin kuin mahdollisuus ymmärtää, että kaikella meidän kokemuksella on joku sisäinen viesti, joka me voidaan niin kuin joissakin tilanteissa oppia niin kuin ymmärtämään. Esimerkiksi se, että kivun pitkittyminen voi tarkoittaa joillekin ihmisille sitä, että se viestin kuunteleminen tarkoittaa sitä, että mä voin oppia jopa niin kuin ymmärtämään, että jos mä opin vaikka olemaan itselle niin kuin lempeämpi, niin se voi auttaa tavallaan niin kuin siinä kivun säätelyssä. Se viesti voi olla joku senkin tyyppinen, että miten mä suhtaudun itseeni tai miten mä koen oman kehoni tai kuinka mä ajattelen itsestäni, minkälaisia uskomuksia mä oon ikään kuin rakentanut oman mieleni sisään. Ja se tärkeä ajatus on aina kuitenkin se, että voiko mä jotenkin hetkellisesti pysähtyä kuuntelemaan itseäni. Ja tässä kuuntelemisessa itsessään on niin kuin näitä erilaisia niin kuin työkaluja, joista yksi on se, että voiko mä ikään kuin tarkkailla oman hengityksen kuuntelua. Ja kun mä kuuntelen omaa hengitystä, niin mä voin oppia ymmärtämään, että mun ajattelu on kuitenkin vain ajattelua ja mun tunteet on kuitenkin vain mun tunteita. Mutta välttämättä se ei kerro sen enempää, että mitä mä ihmisenä olen. Koska meidän ihmisyyteen kuuluu muutakin kuin meidän ajatteleminen ja ne ajatukset, uskomukset ja ne meidän tunteet ja se meidän toiminta. Ja tästä muodostuu se kehon ja mielen ymmärrys. Että kun me koetaan jotain, niin meidän mielessä tapahtuu jotain. Ja kun se tapahtuu meidän mielessä, niin se tapahtuu myös meidän kehossa. Se on täytyy muistaa, että aikaisemmin semmoinen ranskalainen filosofi Descartes ajatteli, että ihmisen niin kuin mieli ja keho on niin kuin erillisiä asioita. Ja nykyään ei tietenkään ajatellakaan niin, vaan ajatellaan niin, että keho ja mieli on tämmöinen vuorovaikutteinen, että molemmat ikään kuin vaikuttaa toisiinsa. Se, mitä me tehdään meidän mielessä, vaikuttaa meidän kehoon, ja se, mitä me tehdään meidän kehossa, vaikuttaa meidän mieleen. Me voidaan myös mielen kautta vaikuttaa kehoon, mutta myös kehon kautta mieleen. Ja siihen liittyy tavallaan tämä kivun ja stressin yhteyden ymmärtäminen. Että kipu itsessään on äärimmäisen stressaavaa. Se on niin kuin todella merkittävä stressitekijä. Mutta se, että jos meidän elämässä on ollut paljon stressitekijöitä, stressikuormitusta, niin se vaikuttaa yksilöllisesti siihen, että miten me se meidän kipu koetaan. Ja toisaalta se vaikuttaa myös siihen, että milloin siitä kivusta ikään kuin tulee meille semmoinen pitkittynyt kipu. Se on vähän vaikea joskus ymmärtää sitä mekanismia, mutta usein kun stressitekijöihin vaikutetaan, esimerkiksi vaikka hengittämistekniikoiden avulla, niin me koetaan se meidän kipukin eri tavalla. Sen takia sillä stressillä kivulla on se keskeinen yhteys toisiinsa. Ja se meidän kirjassa on niin kuin
paljon erilaisia harjoitteita, jotka etenee tästä kehon, mielen ja stressin yhteydestä aina eteenpäin. Siihen liittyy myös tämä, että me voidaan vaikuttaa meidän niin kuin tunnereaktioihin, koska tämmöisessä itämaisessa filosofiassa ajatellaan, että puhutaan semmoisesta niin kuin kahden nuolen mallista, että ensimmäinen nuoli tarkoittaa aina sitä, että se on niin kuin se kipu tuntemuksena, se fyysinen tunne. Mä koen kivun vaikka selän alueella. Ja sitten se seuraava nuoli tarkoittaa sitä, että on se reaktio, miten mä siihen omaan kipuuni reagoin. Ja se reaktio voi tarkoittaa esimerkiksi sitä, että se alkaa niin kuin pelottaa, tai se ahdistaa, tai se turhauttaa, tai herättää voimakasta ärtymyksen tunnetta. Ja perinteisesti niin reaktioihin, eli niin tunteisiin, tai siihen meidän ajatteluun, joka voi olla myös reaktio, niihin me niin kuin pyritään niin kuin vaikuttamaan. Että jos mä saan esimerkiksi sitä stressiä tai pelon tunnetta kevennettyä, niin usein se kokemus siitä kivustakin voi muuttua aika erilaiseksi. Mutta se ei välttämättä tarkoita sitä, että se kipu lakkaa. Jos mä säilytän mielen rauhallisuuden siinä kivussa kuitenkin, niin se on kuitenkin erilainen kokemuksellisesti kuin se, että jos mä niin kuin ahdistun siitä kivusta. Mutta pitää muistaa, että sekin on inhimillistä, että me ihmiset koetaan ne sellaisena tunnereaktioina. Voit laittaa seuraavan. Ja tässä vähän jo viittasin siihen stressiin, niin puhutaan stressireaktioista, niin se on aina niin kuin kehon ja mielen viisas keino selviytyä vaikeasta tilanteesta. Stressi on ihan inhimillinen reaktio silloin, kun meille tapahtuu. Ja se stressi voi auttaa meitä niin kuin selviytymään. Siksi puhutaan niin kuin positiivisesta stressistä ja sitten puhutaan niin kuin negatiivisesta stressistä. Että ne on niin kuin kaksi eri asiaa. Että stressi on ihan luonnollinen keino silloin, kun meidän täytyy niin kuin mobilisoida kaikki meidän voimavarat siihen selviytymiseen. Automaattisesti me koetaan stressiä. Itse asiassa stressi on tosi yleinen meille kaikille. Mutta sitten jos tavallaan se on niin kuin negatiivista stressiä, jolloin me jäädään siihen stressikehään pyörittämään sitä stressiä, silloin se kuormitus on tietenkin erilaista. Ja tämmöinen äkillinen stressireaktio saa elimistössä aikaan erilaisia asioita, joista on tietenkin nämä stressihormonit, adrenaliini, noradrenaliini ja kortisoli. Mutta stressireaktio itsessään on niin kuin äärimmäisen tärkeä, se on jopa elintärkeä ja tietenkin elojäämistä edistävä järjestelmä. Me osataan tavallaan reagoida ja esimerkiksi tarvittaessa vaikka lähteä pakoon siitä tilanteesta. Ja tämä tämmöinen neurobiologinen kyky selviytyä stressistä on kuitenkin suunniteltu vain lyhytaikaisiin elämän haasteisiin, äkillisiin tilanteisiin ja tapahtumiin. Varmaan jokaisella siellä, jotka kuuntelee, niin on sellaisia kokemuksia, että meillä on saattanut tapahtua joku yllättävä. No, ajatellaan vaikka, että me tehdään haava sormeen, niin välittömästi sen tapaturman tai hetken jälkeen me saatetaan kokea sellaista jopa vähän niin kuin euforista hyvän olon tunnetta tai sellaista äärimmäistä tunnattomuutta. Me ei niin kuin tunneta mitään. Nämä on sellaisia, mitä niin kuin tapaturmapaikalla monesti tapahtuu. Että se tilanne näyttää hyvin kaoottiselta, mutta se ihminen ikään kuin ei tunne välttämättä mitään, koska se neurobiologinen mekanismi on niin kuin käynnistynyt. Mutta pitkittyneessä kivussa tämän tyyppistä mekanismia ei tietenkään välttämättä enää tapahdukaan, vaan että ikään kuin se stressi on vaste sille kokemukselle itsessään. Voit kääntää seuraavan. Ja se stressi on tietenkin sellainen, että se tuntuu myös aivoissa ja meidän kehossa. Ja tässä on nyt vähän selitetty sitä aivomekanismia, että meidän stressi saa aikaan tämmöisen aivorungon aktivoitumisen, ja se automaattisesti aktivoi tämmöisen autonomisen hermoston sympaattisen reaktion. En tiedä, kuinka moni teistä tietää, että autonominen hermosto koostuu sympaattisesta ja parasympaattisesta järjestelmästä. Sympaattinen järjestelmä on tämmöinen aktivoiva järjestelmä, ja parasympaattinen järjestelmä on tämmöinen jarrujärjestelmä. Silloin kun me niin kuin rentoudutaan, niin silloin yleensä meidän niin kuin parasympaattinen järjestelmä aktivoituu. Ja silloin kun me aktivoidutaan, niin kuin kipu monesti tekee, että se pitää yllä semmoista tietynlaista ylivireystilaa,
jossa ajatellaan, että se meidän sympaattinen järjestelmä on jostain syystä yliaktiivinen. Se on vähän niin kuin se valmistaa meidän hermostoa ja meidän aivoa ikään kuin toimimaan, vaikka meidän ei tarvitsikaan toimia. Mutta samalla tavalla tämä stressi aktivoi meidän tunneyksikköjä aivoissa, jotka liittyy tähän meidän limbiseen järjestelmään. Limbinen järjestelmä on niin kuin meidän aivojen kolmikerroksisen osan niin kuin keskimmäinen osa, jossa meidän tunnekokemukset ikään kuin aktivoituu. Aivokuori on se päällimmäinen, se on limbinen järjestelmä. Ja sitten siellä meidän niin kuin syvimmissä osissa on tämmöiset varhaiset aivorakenteet, jossa ajatellaan, että sijaitsee meidän niin kuin liskoaivojärjestelmä. Liskoaivojärjestelmä on tämmöinen hyvin primitiivinen. Jos ihminen nopeasti vaikka ärsyyntyy tai suuttuu, niin ajatellaan, että se on semmoinen aika varhainen tämmöinen taistelureaktio. Mutta se, minkä takia meidän on stressitilanteessa vaikea ajatella, se johtuu siitä, että se meidän niin kuin varhainen aivorunkoalueen aktiviteetti lisääntyy, jolloin se looginen ajattelu tietenkin vaikeutuu. Sen takia meidän on vaikea jotenkin joskus saada niin kuin semmoista tuntumaa omaan ajatteluun, koska se aivorunko toimii siellä aktiivisesti ja ne erilaiset hormonaaliset tekijät vaikuttavat siihen, että me ei pystytä ajattelemaan. Voit kääntää seuraavan. No, stressi tietenkin aktivoituu tiettyjen ulkoisten, mutta myös tiedostamattomien tekijöiden seurauksena. Siis meillä on paljon semmoista tiedostamatonta. On sanottu, että vain 10% kaikesta meidän tietoisuudesta on tietoista tietoisuutta ja 90% on alitajuista. Se on vähän niin kuin se jäävuori vedessä, jossa vain pieni osa näkyy niin kuin ulospäin. Sen takia meidän joskus niin kuin vaikea niin kuin ymmärtää, että mistä ne meidän kaikki erilaiset reaktiot ja mallit tulee, koska ne on niin tiedostamattomia. Yleisesti ajatellaan, että kehon ja mielen sieto- ja kestokyky on kuitenkin rajallinen, että se ei ole niin kuin rajaton. Tämä erityisherkät ihmiset tarkoittaa tässä sitä, että osalla ihmisistä kehittyy tämmöistä erityisherkkyyttä, esimerkiksi aistiherkkyyttä. Ja monesti tietysti pitkittyneissä kivussa, jos on tämmöistä niin kuin yleistä hermoärsytystä, niin tulee semmoista ihon kosketusherkkyyttä, joka johtuu siitä hermoston toiminnasta. Mutta mulla on itselläkin ollut sellainen elämänvaihe, jolloin mulla oli hankalaa kipua, niin mä muistan, että mun vähän niin kuin koko keho tuli sellaiseksi hyvin erityisherkäksi, jopa iho tuntui kauttaaltaan kosketusaralta. Ja nyt tavallaan niin kuin yleistyi se erityisherkkyys. Tässä vähän toistan nyt itse, että kipu ja tunteet liittyy keskeisesti toisiinsa, niillä on niin kuin se on vuorovaikutteinen. Joskus on vaikea erottaa, että onko tässä kyse kivusta vai onko tässä kyse enemmän niin kuin tunteesta. Että se sellainen niin kuin tunne, kipu, yhteys on niin jotenkin lähellä toisiaan, että joskus on, ehkä me puhutaan tunteista, vaikka me ikään kuin kuvataan kipua. Ja kipu itsessään aiheuttaa ja herättää tietysti tunteita. Ja ne tunteet itsessään aktivoimissa kipua, niin kuin aluksi sanoin. Ja tämä kivun ja tunteiden vuorovaikutus on tällainen vastavuoroinen, ne ikään kuin vaikuttaa toisiinsa. Painotan taas, että kipu on kuitenkin aina kokemuksellista. Se on niin kuin, me koetaan se, ja se kokemus on usein tunteita, ajattelua ja toimintaa, ja se on niin kuin yksilöllistä. Voit taas laittaa seuraavan. Tässä vielä kuvataan tämä mekanismi, että miten se tavallaan niin kuin toimii. Me ikään kuin se toimii tämmöisenä luuppina, jossa tavallaan tietynlainen niin kuin ärsyke aktivoituu, joka herättää tietynlaisia reaktioita, josta muodostuu tavallaan tämmöinen niin kuin kaava tai malli, jolla me tavallaan havaitaan niin kuin ärsyke, jonka pohjalta meille syntyy tietynlaisia tulkintoja tilanteesta. Me voidaan niin kuin kokea sen syklin seurauksena se niin, että me tulkitaan, että tämän täytyy olla jotenkin vaarallista. Sen takia esimerkiksi pitkittyneissä kivussa se semmoinen niin kuin syy tai alkusyy ei välttämättä ole enää sama kuin sille kivulla, kuin mikä se alun perin oli. Et jos me tavallaan loukataan meidän selkään, niin se ensimmäinen syy voi olla se, että siellä on joku pullistuma. Ja jos ajatellaan, että se hoito vaikka viivästyy, niin kuin monesti voi viivästyä. Tässä on tietysti tärkeintä on se, että hoito ei niin kuin viivästyisi. Niin vaikka se syy ikään kuin saataisiin sieltä pois, niin silti se
jää se, ikään kuin se mekanismi vaikuttamaan. Ja me voidaan helposti tehdä sellaisia tulkintoja, että tämä on vaarallista, koska tämä on kipua, vaikka sitä vaaran aiheuttajaa ei enää olisi. Voit käyttää seuraavan. No, tässä kun kuitenkin puhutaan kivun ja tunteen yhteydestä, niin on tärkeää muistaa, että kipu itsessään aktivoi myös meidän niin kuin alavireisyyttä. Tässä käytetään sanaa niin kuin depressio. Tässä on niin kuin, tässä on vähän tämmöistä niin kuin amerikkalaista tutkimusta nyt siterattu. Eli tämä masennus eli depressio on yksi yleisimmistä mielenterveysongelmista ihmisillä, joilla on niin kuin kroonista kipua. Eli kivun kokeminen aivojen tasolla ja depressio ja masennus on hyvin lähellä niin kuin toisiaan. Et joskus tavallaan kun hoidetaan masennusta, niin me itse asiassa hoidetaan myös kipua. Ja joskus kun me hoidetaan kipua, niin me hoidetaan myös niin kuin mielialaa. Et täytyy muistaa, että siinäkin mielessä ne on aika yleisiä. Tässä on käytetty tätä USA:n kipuyhdistyksen mukaan 32 miljoonalla ihmisellä on kipua, joka on kestänyt yli vuoden. Et ajatellaan, että jos Amerikan väestö on noin 300 miljoonaa, niin yli 10% ihmisistä on kipua, joka on kestänyt yli vuoden. Tämä on niin kuin yksi tutkimus. Ja että 25-50% niistä ihmisistä, jotka valittaa niin kuin, tai kärsii pitkittyneistä kivusta, on myös masennusta. Että se kertoo vain siitä vastavuoroisuudesta. Ja että 65% masentuneista kokee myös kipua. Eli itse asiassa, kun mä viime viikonloppuna tai viime perjantaina pidin sitä luentoa, niin siinä mun luennossa oli yksi sellainen kohta, että iso osa ihmisistä itse asiassa hakeutuukin niin kuin lääkärin vastaanotolle fyysisten vaivojen vuoksi. Ja on niin kuin huomattu, että se fyysisyys ja ne fyysiset vaivat on itse asiassa se ensimmäinen kontakti nimenomaan siihen lääkäriin. Ja että siinä voi olla taustalla myös tavallaan niin kuin muita tekijöitä, jotka on niin kuin tärkeä selvittää, että se kipu on kuitenkin semmoinen ikään kuin sellainen tekijä, jonka kautta me kuitenkin me ihmiset saadaan niin kuin se tarvittava huomio. En tarkoita, että kipu on huomion hakuisuutta, mutta yleensä tavallaan me saadaan se kontakti luotua sillä, että me tullaan jotenkin paremmin ymmärretyksi, vaikka siellä taustalla olisi muitakin tekijöitä. Ja usein se kipu, koska se aktivoi tai provosoi tällaisia emotionaalisia reaktioita, niin se automaattisesti aiheuttaa sen, että se herättää meissä muitakin tunteita. Siis emotionaalisuus viittaa tässä tunteisiin, kuten ahdistuneisuuteen, ärtyneisyyteen tai levottomuuteen. Ja ne on niin kuin luonnollisia reaktioita, koska meihin sattuu. Et silloin kun mullakin itselläkin oli kipua, niin ja nimenomaan se kipu pitkittyi ja se jatkuu. Ja kun sitä ei saatu selville, mistä se niin kuin johtuu, niin automaattisesti mä aloin ikään kuin reagoida myös emotionaalisesti. Et se alkoi niin kuin ahdistaa ja pelottaa, koska silloin kun me tiedetään, mistä se kipu johtuu, niin se automaattisesti jo lievittää sitä tunnereaktiota. Voit mennä seuraamaan, että meillä aika juoksee, niin mä vähän joudutan tätä. Tässä on vielä tämmöinen englanninkielinen kuva, harmi etten kääntänyt sitä suomen kielelle, mutta tässä vaan niin kuin kuvataan tavallaan niin kuin semmoisia kehon eri osia, missä niin kuin eri asiat tuntuu, että stressi voi tuntua päässä, tämmöiset emotionaaliset taakat voi tuntua hartioilla, me voidaan niin kuin kokea, että meidän hartiat niin kuin painaa, tuntuu niin kuin taakkoja kannettaisiin. Anteeksianto voi tuntua kurkussa, meillä voi olla niin kuin itseilmaisussa vaikeutta. Sitten tämmöinen muutoksen pelko voi tuntua niin kuin lantion alueella. Tämmöisiä niin kuin pelkistettyjä kehon viisauteen liittyviä asioita. Että keho on niin fiksu, että se viestii niitä tunnekokemuksia näillä tuntemuksilla. Mutta voidaan mennä seuraavaan, en mene tähän sen enempää. Tässä on sitten semmoinen, varmaan teistä osa on ehkä tutustunutkin tämmöinen Lauri Nummenmaan maailmanlaajuinen tutkimus, erittäin kattava tutkimus siitä, että miten tunteet paikantuu kehoon. Tämä on, niin kuin tavallaan, tämä on erittäin merkittävä, erityisesti sellaisissa tilanteissa, jos me ei oikein tiedetä tavallaan, että me tunnetaan kehollisia tuntemuksia, mutta me ei olla niin kuin varmoja, että on. Onko tämä tuntemus niin kuin tunne? Niin kuin, tässä on esimerkkiä siitä, että tuolla vasemmalla ylänurkassa toi neljäs tämmöinen kehon kuva, siinä taitaa lukea syyllisyys, niin
syyllisyys koetaan niin kuin pään ja tuon keskivartalon keskiosien alueella. Taas se seuraava kuva, ahdistus, tuo keltainen alue, tuo kirkkaus viittaa siihen, että se tunnetaan tässä rintakehän alueella. Jos meillä on niin kuin tuntemuksia rintakehän alueella, niin voidaan niin kuin ajatella, että yleensä ihmiset kokee syyllisyyttä silloin, jos puhutaan niin kuin tunteesta. Mutta me voidaan tästäkin mennä eteenpäin. Tämä Lauri Nummenmaa on työskentelee tuolla Turun psykologian ja lääketieteen semmoisessa yhdistetyssä yksikössä. No, tämä seuraava itse asiassa tämä kivun emotionaalisuuteen liittyvä dia liittyy siihen meidän kirjaan, joka tavallaan niin kuin pyrkii niin kuin tuomaan semmoista ymmärrystä tavallaan sille, että mitä kivun emotionaalisuus tarkoittaa, niin kiputuntemus on aina niin kuin aivojen tulkinta jostain ilmiöstä. Siis, että meidän aivot tavallaan niin kuin tulkitsee jotakin jossakin päin kehoa. Ja se aivojen kulloinenkin emotionaalinen tila voi tavallaan niin kuin selittää sen meidän reaktion. Että meidän niin kuin aivot toimii tietyllä tavalla, jonka kautta me voidaan niin kuin saada se ymmärrys, että okei, mun aivossa tapahtuu näitä ilmiöitä, joihin liittyy tavallaan tietynlaisia emotionaalisia tiloja. Ja kun me tunnetaan jotain epämiellyttävyyttä kehossa, niin me rakennetaan semmoinen niin kuin merkitysyhteys. Me yritetään niin kuin ymmärtää, luoda merkitys sille, että mitä tässä nyt tapahtuu. Ja se on aina kytköksissä siihen, mitä on niin kuin aiemmin tapahtunut. Sen takia, kun mä sanoin aluksi, että kipun vaikuttaa ja kivun kokemiseen vaikuttaa meidän niin kuin aiemmat kokemukset. Se, mitä me on opittu. Sen takia, jos meillä on ollut niin kuin monenlaisia kipuja, niin me voidaan tavallaan niin kuin sen kokemuksen perusteella niin kuin ymmärtää paremmin sitä meidän omaa kipua. Mutta se, että se kivun kokemuksellinen paikka tai aivojen tulkintayksikön väliin mahtuu kuitenkin paljon semmoisia niin kuin väliasemia. Siis se tarkoittaa niin kuin sitä, että kun aivoilla on semmoinen niin kuin tapa toimia, että jos meille muodostuu semmoinen tilanne, että me ei voida jotain asiaa niin kuin selittää. Kuvitellaan, että meillä on niin kuin selittämätöntä kipua. Jokaisella meillä voi olla sellaista kipua, että me ei oikein ymmärretä, että mistä se kipu niin kuin johtuu. Ja meidän aivot ikään kuin ei pysty olemaan tilassa, jossa ei pystytä selittämään jotain asiaa, niin se ikään kuin me muodostetaan siihen jonkunlainen niin kuin tulkinta. Tulkinta voi tarkoittaa sitä, että mä menen lääkärin vastaanotolle, ja sitten se lääkäri kertoo, että tässä on yleensä kysymys niin kuin tämän tyyppisestä. Meidän on niin kuin helpompi olla, että meillä on joku selitys sille kivulle, kuin että se lääkäri sanoo, että mulla ei ole harmaita aavistusta, mistä tämä kipu johtuu. Silloin tavallaan meidän aivot joutuu sellaiseen tilaan, että me ei pystytä niin kuin ymmärtämään sitä meidän kipukokemusta. Ja on tärkeää, että me saadaan joku tulkinta tai joku merkitys sille meidän kivulle. Se tarkoittaa niin kuin sitä. Voidaan mennä seuraavaan diaan. Tässä oikeastaan niin kuin mä nyt vähän toistan itseäni, eli tämä menee taas tähän meidän kirjan tähän rakenteeseen, eli kivun säätelyä psykologisin keinoin, miten me yleensä säädellään, niin tietenkin semmoinen kehotietoisuus on niin kuin äärimmäisen tärkeä, että me tullaan jotenkin tietoiseksi omasta kehosta, esimerkiksi siitä, että me tunnetaan se meidän oma keho, me ymmärretään ja havainnoidaan sitä meidän omaa kehoa. Meidän kehossa voi olla erilaisia tuntemuksia, erilaisia kokemuksia. Siellä voi olla tunnottomuutta, siellä voi olla selkeitä tuntemuksia. Me voidaan olla selkeämmin havainnoivia tietyille tuntemuksille. Taas toiset tuntemukset voi olla meille täysin mysteerisiä, että mitä mun pohkeessa tapahtuu tai miksi mun keho tuntuu niin tunnottomalta. Ja sitä kautta me voidaan niin kuin oppia tätä kehon itsesäätelyä. Voit mennä seuraavaan. Tässä erilaiset harjoittelut tarkoittaa sitä, että meillä on erilaisia kanavia käyttäjöstä. Yksi on tämä hengityksen kuunteleminen, toisaalta miten me luodaan semmoista turvallisuutta omaan kehoon, miten meidän niin kuin mieli rauhoittuu. Ne voi olla erilaisia niin kuin asioita. Että se, että meidän kehossa on myös tietynlainen niin kuin turvapaikka, johon me voidaan aina niin kuin palata uudelleen ja uudelleen, luoda se turvallisuus sitä kautta. Voit mennä eteenpäin. Sitten on erilaisia niin kuin muita itsesäätelykeinoja. Me voidaan käyttää erilaisia mielikuvia. Tämä villieläinmielikuva liittyy sellaiseen harjoitukseen, jossa tavallaan niin kuin pyydetään ihmistä kuvittelemaan, että joku sellainen eläin, johon on niin kuin helpompi samaistua. Tietenkin vähän isompi eläin. Ja sitten kun se eläin ikään kuin
mielessä kuvitellaan, niin ikään kuin tavallaan yhdytään tai mennään sen eläimen sisään ja sitten ikään kuin kuvitellaan mielessä, että se eläin lähtee niin kuin liikehtimään. Se lähtee kävelemään ja sitten se vähän niin kuin juoksee ja sitten se voi juosta kovempaa. Ja sen ajatus on tavallaan, että me aktivoidaan se meidän sisällä oleva energia. Saadaan se pakkautunut energia liikkeeseen, jolloin usein ihmiset kokee, että tulee vähän parempi olo. Ja me voidaan niin kuin ajatella, että me hengitetään sen kivun läpi, me laajennetaan sitä hengitystä, niin kuin läpäistään sillä hengityksellä se meidän kipu. Tai sitten me opetellaan tavallaan niin kuin uudelleen suuntaamista. Me keskitetään huomiota tietoisesti eri kohtiin meidän kehossa. Ja tämä psykologinen akupunkti tarkoittaa sitä, mitä mä paljon opetan mun asiakkaille, riippumatta siitä, onko heillä pitkittynyttä kipua, vai onko heillä jotain muita asioita, mihin haluaa saada helpotusta, niin mä opetan semmoisia tapping-tekniikoita. Okei, voit mennä eteenpäin. Sitten on tärkeää muistaa, että aina kun työskennellään tunteiden kanssa, niin on hyvä muistaa, että tunteet on äärimmäisen tärkeitä. Ne tekee meistä ihmisistä ihmisiä. Et me koetaan, aistitaan, havainnoidaan tunteita. Meillä on erilaisia tunteita. Jotkut on meille tutumpia, jotkut on meille niin kuin tuntemattomampia. Et on tärkeää, että me ollaan niin kuin jotenkin sinuit sen kanssa, että me tunnetaan asioita ja meillä on tunteita. Ja kipu aktivoi meissä tunteita ja on hyvä, että me opitaan niin kuin havainnoimaan tavallaan erilaisia asioita meidän kehossa. Ja tämä kerro minulle, mitä tunnet juuri nyt, liittyy yhteen kirjaan, jossa toistettiin vaan tätä lausetta. Mä pyysin ihmisiä niin kuin keskittämään huomioon niin kuin siihen omaan kipuun, sellaisena kuin siinä hetkessä sen kokee. Ja sitten me toistettiin vaan sitä kysymystä, että kerro minulle, mitä tunnet juuri nyt. Ja sitten usein ihmiset kertoo, että tunnen vaikka levottomuutta. Sitten toistetaan sitä kysymystä uudelleen, okei, levottomuus, kerro minulle, mitä sinä tunnet juuri nyt. Eli me päästään näin niihin tunnekokemuksiin kiinni. Voit mennä kääntää seuraavan. Tässä on niin kuin sitten vielä sellainen yksi malli kuormittaville tunteille. Se on tavallaan tämmöinen malli on se, että se ensimmäinen laatikko on niin kuin se, että tapahtuu tällaista psykofyysistä aktiivisuutta, joka herättää meidän niin kuin alitajunnassa tämmöisiä selittämättömiä tunteita. Ja kun me koetaan niitä selittämättömiä tunteita, niin se automaattisesti aktivoi tämän meidän autonomisen hermoston. Usein sen meidän sympaattisen järjestelmän. Ja sympaattinen, joka on se meidän niin kuin aktivoiva järjestelmä. Ja kun se sympaattinen järjestelmä aktivoituu, niin se automaattisesti niin kuin vähentää verenkiertoa, koska se sympaattinen järjestelmä pyrkii aktivoimaan verenkiertoa niissä elintärkeissä systeemeissä ja vähentämään toisissa systeemeissä. Ja sen seurauksena syntyy tämmöinen niin kuin hapen puute, koska meidän veri ei välitä sitä happea eteenpäin, niin se aiheuttaa kipua. Tämä on niin kuin yksi semmoinen kipumekanismi, vähän erilainen selitysmalli sille, että mitä kipu voi oikeasti tarkoittaa. Mennään vaan eteenpäin. Tässä tämä on itse asiassa mun viimeinen kuva. En tiedä, kuinka moni teistä siellä tuntee tätä psykologista akupunktiota. Tämä on sellainen menetelmä, minkä mä aikoinaan opiskelin. Itse asiassa siitä tulee nyt 20 vuotta. Mä lähdin 20 vuotta sitten Saksaan opiskelemaan tätä. Me annettiin nyt sille Suomessa tämmöinen nimi kuin psykologinen akupunktio. Tässä kuvassa näette tähdellä merkittyjä pisteitä, jotka tarkoittaa sitä, että sormen päillä tälleen kevyesti naputetaan niitä pisteitä. Jos nyt ajatellaan, että mulla olisi vaikka alaselkäkipua, niin se voi tarkoittaa sitä, että mä keskityn siihen kipuun ja sitten mä aloitan tuosta kulmakarvan pisteestä näin ja toistan vaikka mielessäni, jos mulla olisi vaikka pistävää alaselkäkipua, niin mä naputan siihen kulmakarvan pisteeseen ja sanon mielessä tai ääneen tämä pistävä alaselkäkipu. Niin jos se on vaikka tunne, ahdistus, niin se ensimmäinen piste, johon naputetaan, on sama ja sitten toistetaan vaikka, että tämä ahdistuneisuuteni. Sitten tuo seuraava piste, joka on tuossa silmäkulmassa, toistettaisiin sitä tämä ahdistuneisuuteni tai
tämä pistävä alaselkäkipuni. Sitten mennään silmän alapuolelle ja toistetaan taas se tämä pistävä alaselkäkipuni tai tämä ahdistuneisuuteni. Sitten mennään nenän alapuolelle, toistetaan se sama lause. Sitten mennään alahuulen alapuolelle, toistetaan se sama lause. Sitten naputetaan tuon solisluun päässä olevaan pisteeseen ja toistetaan se sama lause. Ja sitten naputetaan tänne kylkeen, jossa tuossa kainalalla on tuo viimeinen piste. Ja toistetaan se sama lause, vaikka se tämä pistävä alaselkäkipuni. Ja sitten viimeisenä naputetaan tänne päälaelle, niin kuin tuossa on tuo tähti tuolla kaikkein ylimpänä, ja toistetaan, että tämä pistävä alaselkäkipuni tai tämä ahdistuneisuuteni. Tämä on semmoinen niin kuin itsehoidollinen työkalu, jota ihmiset voi turvallisesti käyttää silloin, jos haluaa niin kuin pyrkiä vaikuttamaan vaikka siihen kipuun suoraan, tai siihen kipuun liittyviin tunteisiin, tai siihen kipuun liittyviin ajatuksiin. Ajatus voi olla vaikka, että olen turhautunut, pääsenkö koskaan eroon tästä kivustani, tai aina tämä kipu palaa, tai elämästäni ei tule mitään, tai mitä tahansa ne ajatukset onkaan. Nykyään sitä käyttöalue on paljon laajempi, koska aikaisemmin keskityttiin vain niihin tunteisiin. Tunne, kun tätä kutsuttiin tunteiden vapauttamistekniikaksi, niin keskityttiin niin tunteisiin, mutta nykyään tätä menetelmää voi käyttää ihan mihin tahansa. Myös esimerkiksi sellaiseen asiaan, että jos se kipu aiheuttaa unettomuutta, niin samalla tavalla voi lähteä liikkeelle tuosta kulmakarvan päästä ja naputtaa vaikka, että tämä unettomuuteni silmäkulmaan, tämä unettomuuteni silmän alapuolelle, tämä unettomuuteni nenän alapuolelle, tämä unettomuuteni alahuulen alapuolelle, tämä unettomuuteni solisluun päähän, tämä unettomuuteni tänne kylkeen, tämä unettomuuteni ja sitten tänne päälaille näin, tämä unettomuuteni. Eli se ongelma voi olla ihan mikä tahansa. Tai se voi olla ajatus, että en saa aikaiseksi mitään tai mikä tahansa. Tärkeintä on se, että mihin pyritään vaikuttamaan, vastaa jotenkin sitä kokemusta sillä hetkellä, kun sen asian kokee. Eli tämä on semmoinen, mitä mä melkein kaikille ihmisille tässä nykytyössä opetan, mutta erityisesti siellä kipupoliklinikalla, kun työskentelin, niin aika usein näytin ensin itselläni, että on tämmöinen psykologinen akupunktio, joka mahdollistaa sen, että voi ainakin pyrkiä kokeilemaan, että pääseekö mä jotenkin tässä asiassa vähän eteenpäin. Usein tuo pelkkä pisteiden naputtelu saa aikaan jo sitä semmoista tietynlaista levollisuuden tunnetta. Se on ehkä se, mitä usein ihmiset kokee, mutta se on myös sellainen niin kuin huomion suuntaamiseen liittyvä harjoitus. Että se huomio ainakin hetkellisesti siirtyy pois siitä kivun huomioimisesta. Mutta nyt meillä on mennyt tämä 45 minuuttia, oli tarkoitus, että 15 minuuttia, jos tulee kysymyksiä, mä voin vastata, että mun pitää ehdottomasti 7 lopettaa, koska mulla on sitten muita menoja jo. Okei, aika hyvin. Kiitos paljon, Juha.